Ota. Niuvanniemi. Oot sieltä kotoisin? Kuopio. Niuvanniemeltä. Vai eikö Lapilla syntynyt? Lapinlahdessa Mierensaaralla. Vai eikö Savosta? Kellopeli appessiin. Mä oon... Bloombergin Jokke. Eikö... Päivää! Hautala Seppo. Hyvää viinaa! Tunnussa Hautalan Sepon. Joo. Urheilu Sepon. Seppo Hautalan. Joo, tunnen. Missä se on Harri Hautala nyt? No Harri Hautala on kuoppa. Niin. Eikä ole. No, se on siis se Kiluun. Mikko Kilpeläisen. Pertsa ja Kilu. Mikko Kilpeläisen. Papin poika. Mikko. Popström. Uström. Ansikainen tanssi meille vähän jotain. Tanssi nää pilvet pois. Tee äsken. No, otaska. Mä löyn Keijo. Kyllä on Keijo. Tämä Keijo Vasikkola. Arr! Arr!